Kauden avauskilpailussa Australiassa maaliskuun alussa. Sen verran niin kauan kuin muistaa. Nyt vähän lipeä Mihaililtakin pikkusen, kun tullaan tuohon mutkaan vähän kovempaa kuin siihen pitäisi tulla. Se oli kyllä pari kello. Oliko pari kello? No. Niin, meillä tässä kisojen välillä niin tuli tuonne. Tässä tulee uudestaan tuo. Joo, katsotaan se tilanne. Menee lukkoon etupyörä pikkusen ja ei taivu oikein. Ja vähän rallikrossia tuohon väliin heitetään. Ja onneksi toi on niin upottavaa tuo hiekkaista, että sinne jäi saman tien. Niin, meillä oli eräs katsoja heittänyt tuonne Maikkarin sähköpostiin kysymyksen, että paljonko maksaa Formula 1-auton bensalitra. Ja mä